Tervehdys, sehän on suurleuka täällä ja oluttestiä pitkästä aikaa Alankomaista on toimitettu tänne tosin Prisma-ketjun kautta. Uiltia, vanhaa tuttu Uiltia. Ja meillä on tosin tältä panimolta juonut kun sen yhden DR Raptorin sen, mikä se nyt olikaan joku tosi vahva, hyvän makuinen 9, jotain 2%, mitä se olikaan. Nyt on kuitenkin testissä Uiltie Trackdown. Juicy Pale Ale, eli hyvin mehukasta Pale Ale-olutta, 5,2 pinnasta ja 330 kappaletta on tässä purkissa noita millilitroja. Hienon näköinen purkki, tyypilliseen Uiltien tapaan, niin se on pelkkää silkkaa sarjakuvaa ja jonkun näköisiä lintuhahmoja. Se on hieno purkki. Kyllä tähän niin toisaalta otetaan vaikka tämmönen, nämä on ihan erilaisia, mutta tavallaan yhtä tyylikkäitä, vaikka Etkon tämmönen kasettipurkki, niin kyllä näissä oluissa on siis voittaa ihan satanolla jonkun hölmönnäköisen koffin tai muun vastaavan. Sitten purkki auki, hyvin se sihahtelee. Tämä on aika mukava viileä, että sanoisiko jotain 6-7 ehkä. Siis tuoksuhan on nyt jo sitä, mitä melkein osasi odottaakin. Se on mehukas, se on sopivan oluinen. Mulla on tällä kertaa pien lasi tässä, mutta ehkä se sinne mahtuu. Sinne kaadellaan. Se on aika kiva väristä. Siinä on tommonen tietynlainen kirkkaus kyllä mukana, mutta se ei ole mitään ihan älyttömän kirkasta nyt, kun se siitä vielä lasehtii. Niin hyvän näköinen, mutta ehkä vielä sumeampikin niin toimis värityksessä. Mutta ei sillä värillä ole mitään väliä. Jonkun mielestä on mun mielestä ei, jos se vaan maistuu hyvällä. Tuoksu tästä lasista suoraan, niin se on hyvä. Se on yllättäen ehkä niin kuin vähän jopa miedompi jostain kumman syystä kuin tuosta tölkistä. Mutta se on hyvin sitruksinen. Olkohan tässä nyt mainittu, mistä aineista tämä koostuu? No ei tässä ole oikein, ei saa mitään selvää. Mutta mielenkiintoinen hyvä tuoksu. On se itse asiassa niin. Raparperimehu löytyy tästä erikoista. Voikohan se olla, että tämä lasi tuoksuu jo valmiiksi joltain. Nyt kun otti vähän tuota kuohaa, niin se tuntuu vaan vielä sellainen, että mitähän sieltä on tulos. Mutta hei, kaksi huikkaa, kukaan ei tiedä sääntöjä. Niitä ei edes ole. No nyt on hyvä. Nyt on tosi hyvä ja vähän erilainen. Tämä on mehukas, se on totta. Tämä on hyvin mehukas. Minä löydän tästä raparperin. Semmoinen itse tehdyn hyvän raparperimehun. Sitä ei ole paljon, mutta sitä on tässä seassa vähän. Se tekee kuitenkin paljon sille maulle. No ei tässä varmaan tuskin oikeasti ole raparperi, mutta siis se maku löytyy tosi selkeästi. Jotenkin tuntuu, että tämä ei ole ihan hirveän hiilihapponen, mutta sitten lopulta kun se happo pääsee valloilleen suussa, kuplat onkin yllättävän isoja. Ei tästä lasista voi tehdä sellaista havaintoa, mutta kun vähän pyörittelee, niin nähdään, että se, kyllähän se kuohaa siellä. Se ryöpsähtää mukavasti. Tämä on niin kuin jos ilotulitusraketin ampuu, joka pamahtaa sikäli laajalle kuviolle, joka vielä lopuksi ryöpsähtää semmoinen rätinä siellä, oikein sellainen voimakas nopea pyrähdys. Niin tässä tulee hiilihappo kanssa sama juttu. Ihan ensimmäiseksi, kun tämä tulee suuhun, niin löytää sen erittäin selkeän raparperimehu. Ehkä jopa kiisselin. Saman tien ryöpsähtää heti sen jälkeen hiilihapot. Ja sitten tulee samalla semmoinen tietynlainen kuiva humala ja mallas. Oikeastaan tämä on todella tämä on makujen ilotulitus. Mutta kuitenkin loppujen lopuksi aika rauhallinen ja hyvä kokonaisuus. Siisti paketti pysyy hyvin kasassa. En tiedä, miksi tämä on alkoholiprosentiltaan just 5,2, miksei 5,5, miksei 5. Ottamatta siihen sen enempää kantaa, maku on kuitenkin hyvä. Alkoholi tuo ehkä just sopivan säväyksen siihen. Tuoksu on hyvä, maku on hyvä. Tässä on kuitenkin joku sellainen, mistä ei aivan täysin saa kiinni. Tosi selkeä hyvä paketti, mutta silti sopivasti jotain epäselvyyttä. Se ei välttämättä ole huono puoli, mutta juuri nyt tällä hetkellä pisteet tärähtää 8,50. Tämä on ihan törkeän hyvää, mutta joku siinä on sellainen, ehkä vähän sellaista iloisuutta tarvittaisiin. Vielä semmoinen oikein vielä mehukkaampi purasu. Joku selkeämpi sitrus saisi olla ehkä mukaan kuitenkin. Niin noustaisi paljon ylemmäs, mutta siis tämä on hyvä. Tämä on todella hyvä makusta. Suomalaiset tänään hintaan. Hipoo siellä törkeyden rajamailla
itse päätörkeyttä, jotenka tää oli jotain lähemmäs 4 ertsaa kaiketin. Mut hyvä, maukasta. Kannattaa maistaa ja kokeilla, jos et tykkää oluesta. Jos sun mielestä olut on sitä perushalpaa karjalaa tai kohvia, etkä sen takia tykkää olusta, niin ostapa tällainen ihan piruuttaa maistia, koska ei meinaa yhtään mitään tekevissä niitten. Nehän video venähti taas yli 5 minuutin. Ei se mitään. Palaillaan ensi videoon. Kiva, kun kattelit tämän. Moi!